Kokonaisuudessaan tämä investointi on tietenkin tuonut sieltä osittain 90-luvulta 2000-luvun alusta 2020-luvulle, niin on sekä niin kuljettimissa ja näissä, niin onhan se hyppy on niin valtava eteenpäin. Minun nimi on Jukka Vaara ja toimin Vaara-konsernin toimitusjohtajana. Meillä on täällä Tervolassa puutuotetehdas, joka tuottaa painomattomia hirsiaihioita ja hirsiä sekä valmiiksi maalattuja ulkoverhouslautoja asiakkaiden tarpeeksi. Ja sahaamme reilu 200 000 kuutiota tukkia vuodessa. Ja sitten tässä alueella noin 100 000 kuutiota jalostamme sahatavaraa eri muotoihin. Lokai tarjoaa Suomen markkinoille hyvän vaihtoehdon puun tarkkaan mittaamiseen ja sanotaanko, että kumppanin koko jalostusketjun hallinta. Puun mittaus Suomessa on vähän erityyppinen kuin esimerkiksi Ruotsissa ja muualla Euroopassa, että Suomessa mitataan puun päältä ja kaupallisesti mittaus tapahtuu siitä. Laatulajittelu on sillä, että aikaisemmin meillä oli pelkästään mittaus ja saatiin vain ne mitat tuosta niin kaupallista tarkoitusta varten. Niin sitten kun mennään laatulajitteluun, niin tällä hetkellä kaupallisesti edelleen sama mittaustapa, mutta sitten kun ollaan mitattu ja puu on vaihtanut omistajaa meille, niin voidaan laaduttaa sitten puu omista lähtökohdista ja katsoa sitä ketjua, että mihin se päätyy. Että meneekö se meidän höyläämölle vai sormijatkoslinjalle vai lähteekö se kenties sahatavarana eteenpäin. No, Lokai-järjestelmä on ollut meillä käytössä suhteellisen lyhyen ajan ja se on sillä tavalla vielä kehittymässä, mutta ollaan huomattu esimerkiksi tämä kuoren osalta, että se vaihteluväli on todella iso yksittäisten tukkien välillä. Ja siellä on huomattu, että nyt niin lajiteltu lokero voi näyttää vähän eriltä kuin aikaisemmin, kun se on lajiteltu sen kuoren semmoisiin käyttötarkoituksiin, että kyllä se, että se mahdollisimman varhaisessa vaiheessa tukki ohjautuu oikealle reitille, niin sillä vähennetään hukkaa ihan merkittävästi tulevaisuudessa. Meidän ratanopeutta tämän investoinnin jälkeen kyettiin lisäämään ja se lisää tuottavuutta tietenkin ihan tässä prosessissa. Ja sitten se, että saadaan tukit lajiteltua kuorettomana omiin lokeroihinsa, saadaan sahausasetteita vähän tiiviimmäksi. Me voimme suositella Lokaita oikeastaan kaikille puujalostajille, joilla on riittävän iso sahausvolyymi, että voidaan hyödyntää niitä ominaisuuksia, mitä antaa, että saadaan riittävän isot sahauserät. Ja erityisesti jalostavalle teollisuudelle niin se antaa paljon lisämahdollisuuksia.